koira kalastaa. Tää kuhaa. Sieltä. Ota, tää muuten olla vielä pitempi kuin mun aikaisemmin. No semmonen 4-5 se on tämä. Tuosta pistetään nyt tulla 500 teetellä, niin otetaan tuollakin täsmänä. Etittään kuhaa tästä ja... Otetaan 5 hunttari nuoma eteen. Nyt tullaan. Ei. Ei vielä. Nyt tähtää tullako voi heilutella vähän enemmän. Härkittää. Ottihan se. Tahtokkipa ihan hyvän kokoinen kuha tuolla. Oho. Ihan hyvä kaveri oli. Tämä on 51 senttiä. Sieltä. Ai ai. Hyvin otti. Ja 13 sentin tämä 5 hunter teetti. Joo. Elikkä lyhyesti voisi täsmäjikkauksesta sanoa sen, että suosittelen koettamaan. Hirmu mukava kalastus, mutta on jännittävä. Kerryttäyksenä voi jää sanoa sillä, että aina puottaa jiki, aina kala yläpuolelle, ei ikinä sinne pohjaan tai sen kalaa ohi, vaan aina kala yläpuolelle. Ja jos iso kala on, niin mahdollisimman rauhallisia liikkeitä, pidetään vapaa alussa vaan paikalla, sitten hyvin pientä väristystä ja sitten otan niin värinvaihto. Ja sitten pienemmille tuommoisille ruokakonkaloille, niin tuota voi tehdä sitten vähän enemmän, pienemmälle kalalle voi tehdä enemmän sitä ärsytysliikettä. Mutta isolle aina rauhallista. Ja sitten jikiä, niin voi käyttää ihan mitään, niin kuin minäkin ottaa 500 teetteitä, 13 senttistä, saeroja 17 senttisiä. Sanoit, että 17 senttinen on semmoinen yllinen koko, hyvä koko ollut, että sillä on saanut 5 kilon. Ai ai, onpa hyvää möllyttä. VK Store.fi